Tervetuloa herra Besserwisserin maailmaan. Tällä kanavalla herra Besserwisser kertoo mielenkiintoisia, erikoisia, outoja, hauskoja ja joskus karmivia faktoja maailmalta ja Suomesta. Jos haluat seurata jatkossa herra Besserwisserin kanavaa, klikkaa punaista tilaa-nappia. Jos pidit sisällöstä, napsauta myös peukkua tykkäyksen merkiksi. Kuka oli toisen maailmansodan viimeisenä antautunut saksalaissotilas? Toisen maailmansodan loppu lienee kaikille tuttu. Liittoutuneet nousivat maihin Normandiassa 6. kesäkuuta 1944 ja aloittivat matkan kohti itää. Idässä neuvostojoukot lähestyivät Berliiniä, jossa bunkkerissaan Adolf Hitler kuulee ensin vihollisten joukkojen lähestyvän ja sitten tekee itsemurhan 30. huhtikuuta 1945. Sen jälkeen reilua viikkoa myöhemmin 8. toukokuuta Saksan armeija antautui ehdoitta. Sodan loppu ja kaikki saksalaiset antautuneet, vai? No ei aivan. Mennäänpä ajassa hieman taaksepäin. Operaatio Haudegen. Operaatio Haudegen, Unternehmen Haudegen, oli Saksan salainen operaatio, jota varten talven 1943 aikana Tšekkoslovakian ja Puolan välisessä vuoristossa koulutettiin 60 vapaaehtoista miestä. He oppivat hiihtämään, kalliokiipeilemään, rakentamaan lumimajoja, käsittelemään jääkarhuja ja koiravaljakoita sekä suunnistamaan lumessa. Säämiehet opettivat heille meteorologisten laitteiden käyttöä. Miehet oppivat myös lääketieteellisiä taitoja, kuten hampaan poistoa ja amputaatiota. Samaan aikaan operaation todellinen tarkoitus pidettiin salassa. Syyskuussa 1944 12 valittua miestä kuljetettiin Pohjois-Norjasta kohti tuntematonta U-307 sukellusveneellä ja huoltoalus Carl J. Bussilla. Määränpäänä oli huippuvuoret ja siellä syrjäinen Raipjurenin vuono Nordauslandetin saarella. Miehet rantautuivat saarelle, alukset lähtivät ja jättivät miehet rakentamaan sääasemaa. Majoittautumasta varten tehtiin kaksi matalaa huomaamatonta majaa. Sääasema saatiin toimintakuntoon joulukuussa 1944. Asema lähetti joka päivä 5 salattua sääennustetta Tromssan satamassa sijainneelle vasta-asemalle. Operaation johtaja oli luutnantti Wilhelm Deke. Hän oli valikoitunut tehtävään, koska oli vieraillut huippuvuorilla useasti 30-luvulla. Tohtori Deke oli tehnyt myös vuonna 1939 väitöskirjansa aiheena huippuvuoret. Deke oli ennen kaikkea tutkija ja hän jatkoikin operaation kuluessa tieteellisiä tutkimuksiaan. Operaatio eli omaa elämäänsä arktisessa kaamoksessa ja jääkarhuja vältellen. Samaan aikaan Natsi-Saksan valta oli romahtamassa. Huhtikuun lopulla 1945 Luftwaffe tiedusteli ryhmältä paikkaa mahdollisesta laskeutumista varten ja evakuoitumista varten. Miehet rakensivatkin jonkinlaisen alueen, mutta odotuksesta huolimatta koneita ei kuulunut. Sen sijaan tuli tieto Saksan antautumisesta. Operaatio jatkoi viestien lähettämistä nyt norjalaisten miehittämään Tromssaan, mutta mitään ei tapahtunut. Wilhelm Deke jatkoi tieteellistä tutkimustaan, ja miehistö viihdytti itseään muun muassa pöytätennistä pelaamalla, kunnes viimeinenkin pallo oli saatu hajalle. Vihdoin 3. syyskuuta 1945 vuonolle ilmestyi pieni hylkeenpyyntialus Blasel, joka oli määrätty hakemaan saksalaiset. Miesten lähettämät radioviestit oli vihdoin kuultu. Aluksen kapteeni saapui rannalle. Operaation johtaja Deke tervehti tätä aluksi englanniksi, mutta vaihtoi sitten Norjaan, jota hän puhui sujuvasti. Degen miehet ja norjalaiset juhlivat tapaamista yötä myöden, kunnes 4. syyskuuta aamulla Dege kysyy hermostuneelta kapteenilta, mikä hätänä? Kapteeni vastaa, Norjan laivastoviranomaiset ovat määränneet minut pyytämään sinua antautumaan. Dege kysyi, no miksi et pyydä sitä minulta? En tiedä, miten tällaiset hommat hoidetaan, vastasi kapteeni. Dege sanoi, en minäkään tiedä. Sitten hän otti pistoolinsa kotelostaan, pani sen pöydälle ja työnsi sen norjalaiselle. Näin ollen antaudun, sanoi Deke. Kapteeni oli hyvin vaikuttunut. Hän pystyi ainoastaan sanomaan, voinko pitää pistoolin.
miehet laativat dokumentin antautumisesta norjan kielellä. Ja näin 4. syyskuuta 1945 toisen maailmansodan viimeinen saksalainen sotilasyksikkö oli antautunut. Tämä oli tarina toisen maailmansodan viimeisestä saksalaissotilaasta. Minä olen herra Besserwisser, ja jos pidit videosta, paina peukkua ylöspäin ja klikkaa punaista tilaa-nappulaa. See you later!